Se oli tosi hyvä, että sanoit tuon rohkeuden, koska mun mielestä se on tietysti mielestä se pointti ja asia, mikä aika usein puuttuu. Voi olla, että jotkut on nähnyt täällä aikaisemmissa tilaisuuksissa Istronosin huppari päällä. Nyt mä oon täällä Eventin co-founderina. Kuinka sinun kirkkaspalkui? Menee ihan silmät. Mä olin Mikon kanssa tehnyt reilu 2 vuotta varmaan hommia, kun Mikko oli tuolla Nokialla. Ja sitten Microsoft teki tiettyjä päätöksiä ja tappoi palveluita ja jatkoi jotain muita ja näin, että sitä oli Mikko kanssa miettii muuten, me ollaan tehty aika hyvää juttua, hyvää konseptia. Voisiko tästä olla jotain? Olisiko meillä oikeasti rohkeutta alkaa tekemään näitä asioita? Yhdessä katsoa, mitä ne tavallaan opit, mistä puhutaan, mihin ne johtavat käytännössä. Ja me perustettiin Event-yhdellä. Tämä on tapahtuma. Meidän ideana, meidän missiona oikeastaan on saada ihmiset pois kotoa. Löytämään, mitä heidän ympärillä tapahtuu helposti. Niin monta tapahtumaa, mistä sä tiedät ihmiset, mitä kaikkea. Jos on nyt yhdellä napilla, ja me tultaisiin kaikki tänne nauttimaan, oppimaan ja rakastamaan, niin kaikki elämä olisi paljon mukavampaa. Mikko voi kertoa tuon tarinan seuraavia asioita, ja me palaan sitten vähän myöhemmin äänen. Kiva. Joo. Sitä toi. Perustettiin siis tämä melkein 2 vuosi sitten. Ja 98 YT-neuvottelun jälkeen me on siellä Microsoftilla pääsin, että josta nostetaan kysyitä. Ja musta oli itse asiassa ihan mielettömän hauska kuulla edellistä esitystä, jossa oli HR-ihminen, joka tekee positiivisia asioita. Meillä ei ollut ihan semmoista aina semmoista fiilistä. Ja tosi ikävää tosiaan olla henkilökunnalle, mutta oli ihana kuulla, että on positiivisia asioita, mitä tämä osassa tekee. Perustettiin tämä tosiaan vuosi sitten semmoisen, sanotaanko muutaman kuukauden pohdinnan jälkeen ja todettiin, että hei, tästä voi tulla tosi hieno juttu. Haluttiin mahdollistaa se, että ihmiset voi luoda tapahtumia, käydä tapahtumissa, löytää sen nimenomaan siinä, missä ne on siinä ympäristössä. Et paljon muunlaisia ratkaisuja onkin, mutta miten saada se lähiympäristö siihen tosiaan lähemmäksi. Meidän ehkä tämmöisestä perusmatkasta, niin kuinka moni teistä on matkustanut sen kuukauden aikana kädet pystyyn? No, puolet. Kuinka monta teistä haki jotain ehkä itse omatoimisesti, mitä se on paikan päällä, mihin te menitte voi tehdä? 25%. Okei. Oliko moni näistä, kuinka moni teistä kävi ulkomailla, ei siis Suomessa? Okei. Noin 15%. Joo. No, tämmöinen perusajatus on se, että näitä tämmöisiä spottiratkaisuja on aika paljon. Eli eri maissa löytyy erilaiset ratkaisut. Ja sitten kuluttajat tietää siinä tietyssä maassa, että mitä palvelua käyttää, jotta niin pääsee löytämään ne paikalliset tapahtumat. Mutta semmoista globaalia ratkaisua ei oikeastaan ole nimenomaan tapahtumiin liittyen. Ja siinä tuli sitten mieleen, mä olin 3-4 kuukautta tuossa 15 Nokia-vuotien jälkeen tuolla Aasiassa ja mä en löytänyt oikeastaan hirveästi mitään tekemistä, mä en tiedä niitä merkkejä ja tiedä välttämättä kaikki mun englantia. Ei mulla ole mitään aavistusta, mitä tietysti pienissä kaupungeissa voi tehdä ja mä ajattelin, että tämä olisi tosi kiva. Eikä mulla ole Facebookissa hirveästi kavereita niissä maissa, ainakaan silloin vielä, että nyt sitten on vähän enemmänkin. Mutta se on niin kuin taustalta. Sitten joutuva ihan kun lähtee semmoiseen niin kuin turismiin, niin matkan suunnittelu, alkuvalmistelu, lentäminen kohteeseen ja sitten tulee sen paikan päälle. Ja tässä on oikeastaan 3 semmoista pääkohtaa, missä ihmiset voi niin sanotusti tehdä itsenänsä palveluksia. Eli matkan suunnittelussa miettiä, että mitä siellä paikan päällä voisi tehdä, jos aikoo mennä vaikka teatteriin, musikaaliin Lontoossa, niin kannattaa varata etukäteen, ettei saa sitä tarvipaikkaa, josta häiritysti näkee sen lavalle. Ja sitten taas toisaalta, jos lentokoneessa matkustaa, sanotaan vaikka Tokiosta tulee Helsinkiin, niin se on 12 tuntia, ensimmäinen 6 tuntia menee 3 leffan parissa, ja sen jälkeen alkaa miettimään, että mitäs muuta sitä tekisi, pitäisikö nukkua. Jos sattuu ottaa muutama lasillisen eikä halua kankkusta,
niin mietittiin, että siinäkin on kiva nähdä, että mitä siellä Helsingissä tapahtuu, jos vaikka päivän tai 2 viettää, niin mitä siellä voi tehdä. Eli tällainen mahdollisuus sitten miettiä sitä planeetasta tapahtumaa myöskin sen matkan aikana löytyy se itse lentokoneessa. Ja luonnollisesti hotelli. Mä vastasin 6-7 vuotta kuluttajatutkimuksesta ja menetelmistä ja miten me tutkitaan periaatteessa käyttäytymistä, myöskin millä tavalla me mitataan tämmöistä käyttäjäkokemusta ja miten sitä parannetaan. Ja mähän tein tämmöisen tietenkin esimerkillisesti kävelin kämppiin ja kysyin, että miten, jos mä olen turisti, niin mihin se mun neuvoisi menemään. Niin Temppelin kirkkoon. Kävin myöskin Sokoshotellissa, että onko teillä semmoista, missä neuvottelee kuluttelee, minne voi mennä täällä Helsingissä. No, he sanoivat, että on sellainen esite. Ja se esite näyttää täältä. Ehkä sillä tavalla, kun mietitään, että satsataan hirveästi mielettömiin hotellibrändeihin ja ulkonäköön ja kaikkeen muuhun. Ja sitten me kuitenkin vastaanotaan turisteja, matkailijoita omasta maasta. Ja se se kokemus siellä kaupungissa lähtee näistä lähteistä. Eli tällainen niin kuin rädyskä, joka on siellä hotellin telkkarin vieressä. Kuka on muuten nähnyt tämmöisen? Melkein kaikki. Niin näitä rädysköjä on, ja sitten sieltä katsoo, että hei, mitä mä voin tehdä täällä, tää on tosi kiva juttu. Sitten kun se löytää sen, niin hei, tää on se juttu, mihin mä oon mennyt, se on mennyt jo. Tai sitten se on 10 kilometrin päässä. Ja siinä ei välttämättä se ehdi. Eli mietittiin, että samalla tavalla kuin nämä tapahtumat on niin kuin mielenkiintoisia, niin ne pitää myöskin helposti lähestyttäviä ja ne pitää löytää sieltä, mistä niitä yleensä etsitään. Eli mietitään, kun Suomen Visit Finland teki tämän Suomen turististrategia, että suomalaisen matka tai ulkomaalaisen matka Suomessa alkaa siitä, että mennään Visit Finlandin sivuille. Niitä voi olla tietenkin montaa mieltä, moni menee Googleen. Niin mietittiin sitten sitä, että millä tavalla sitä voisi parantaa, eli mitkä on meidän asiakkaita. Ja tässä on oikeastaan nyt tällaisesta niin kuin spottisoluutioista, mitä me katsottiin läpi. Niitä oli yleensä 67, 68, mitä me käytiin läpi. Eli minkä tyyppisiä ratkaisuja on tapahtumien löytämiseen, tapahtumien tekemiseen ja niin poispäin. Ja osa näistä oli tosi hienoja. Näytti hienolta, sitten lähtee ensimmäiseen lähtee sitä polkua pitkin eteenpäin, mikä on se käyttäjäpolku, suositellaanko minulle jotain asioita, voiko itse löytää, ja onko tässä maassa, minkälainen tarjonta siellä onko se syvä, onko se kevyt hinta joka paikasta, minkälaisia siellä on. Ja tosiaan oli hyvin erilaisia. Niitä kannattaa käydä itsekin katsomassa, jos kiinnostaa. Sitten oli tämmöisiä globaalia ratkaisuja, jotka osittain palvelee tätä käyttötarkoitusta, eli haluan löytää ympärillä olevia asioita. Sitten osittain taas ne ei ole. On esimerkiksi Thaimaat on hyvä esimerkki Lontoossa, jossa löytyy kaikkia mahdollisia tapahtumia, mutta sen lisäksi hyvin paljon muutakin. Eli se on sellainen runsauden saara, mitä me käytiin tutkimassa sitten ovensuututkimuksella ja kyselytutkimuksella, että mitä olet mieltä tällaisesta kokemuksesta, niin 30% oli sitä mieltä, että tämä on aivan upeata. Mutta siellä oli 27%, jotka oli sitä mieltä, että ei sieltä oikein niin löydä mitään. Mutta sitten me kysyttiin sitten vielä siitä eteenpäin, mutta siellä on niin kaikki, niin miksei sieltä niin löydä mitään. Se on se runsauden puolella. Siellä oli vaan liikaa kamaa. Ja sitten lähdetään hotelleista varauksesta, lähdetään niin ravintolavarauksesta, lähdetään niin tapahtumiin. Ja sitten meillä on tietenkin vielä tämä viimeinen, mennään tuohon, tämä Goljatti, eli Facebook, jossa on mitä 450 miljoonaa kuukautta kävijää ja uskottuna tapahtuma tehdään joka kuukausi. Osa niistä on privaatteja, eli tämä pelkästään julkisia tapahtumia. Facebookin kanssa, jos he keskittyvät niin sanotusti tapahtumiin, onneksi keskittyy virtual realityin, videoon, ne keskittyy kaikkeen muuhun. Ja sanotaan näin, että eventti, jossa ei ole ihan hirveästä bisnestä, niin siihen on vielä niin sanottu business outcome, josta on erittäin iloisia. Mutta tällaiset on niin kuin oikeastaan se, kun meidän markkinoilla toimivat yritykset, joita me ollaan tutkittu. Ja mä lähetän tämmöisen pienen videon tähän seuraavaksi tähän meidän tuotteeseen ja kerrotaan sitten, että mitä se innovaatio, mitä me ollaan mietitty.
Today, discover the world around you. New city and no idea what to do and where to go? Lots happening in your own city, just not sure what and where? Events.today shows events around you wherever you are. With one click, all in one app. Get new experience.